nyt tällä videolla niin kokeillaan vaihtaa tuo paisari. Laitetaan siihen uusi letku, tuo aika hapokkaan näköinen kaikin puolin. Ja laitetaan sitten tuota jäähyttäjän nesteet siihen, ja, tai siis siellä on jäähyttäjän nesteet ja ihan ok näköiset, mutta täytetään sitten tuo paisari siihen, mihin se kuuluisi täyttää, ja jotain muutakin pientä tällä videolla, että katsotaan, että saataisiko tuonne takalla sille laitettua se kahva, lukituskahva, mulla on uusi siihen, ja sitten ne pumput siihen takaikkunaan. Että ei kai siinä, aletaan touhua. Rikki, niin kuin sillä aikaisemmilla videolla katsottiin. Niin, niin. Eli vähän on täysin atomeina täällä. Ja tää nyt on onneksi, jos tämä toimii, tämä ei pitäisi olla kuin tällä lailla kiinni. Onneksi se ei ollut sen kummin. Mutta saammeko me näitä auki? Niin se on se seuraava kysymys. Niin. Ja tuo oli tämä karkkeli näköjään. Ja mulla on kyllä uusi karkki tähän kanssa. Laitanpa vaihtaa tämä tähän nyt aivan ensiksi. Kaikki muut tuli tietenkin otettu, mutta lemmaria. Lemmarin tämä. Tämä ainakin lähti auki täältä. Tää uskalla vääntää. Sitten tältä yläpuolella. Se on tuolta irti. Poikkihan se meni, ei ollut yllätys. Eli tuolla on tommonen. Niin. Sitten tuo letkun pätkä kaivaa vielä pois tuolta. Sieltä viimeinen pätkä pois. Joo, ja tuossa mulla on uusi paisuntasäiliön letku siihen. Tuommoisella varaosanumerolla löytyy. Noin. Näin. Ei tätä tarvitse mihinkään aivan hulluun tiukkuuteen vääntää. Se olisi nyt siinä. Ja laitetaanpa paisari nyt paikalle. Uusi paisari pitäisi olla siinä. Näin. Tässähän ei ole muuta kuin, että katsotaan nyt, että tämä asentuu paikalleen. Paikka blow. Sitten pannaan kumiin. Komirenksu paikalle. Sitten pannaan tuosta vaan tämä tuosta kohti poikki. Nyt pitäisi löytää, että missä se oli se yksi näistä lemmarista. Täällä, niin pannaanpa vähän vedetä sinne ensiksi. Tarvitse tätä letkua saada irti, kun saa pitämään tästä auki. Sehän se riittää. Joo, siinäpä se nyt teossa. On se kyllä vähän hemmetin ruosteessa tuo. Mutta jospa se vielä reissuun heittäisi. Katsotaanpa miten äijänkä.
tiukkoon. Joo, eli tuosta nyt ei tullut aivan hyvä. Se ei aivan piettu. Ja sitten pannaan vielä tämä. Noin. No niin, paisari olisi vaihdettu sitten vain jäähytinnestettä ja Tuomio joudu ehkä vaihtaa uuden lemmarin. Mulla ei nyt ole uutta lemmaria tuohon mukaan. Eli jos ottaa vaihtamassa paiseria ja laittamassa uutta, niin lakkaa lemmarikkisemaan. No niin, ja sitten vielä paiseri uusi korkki. No. Eikä siinä, niin meillä on täyttään paiseri ja eikö tuo jäähyttäjä. Se ei ollut ihan kantta myöten täynnä. Laitetaanpa lisää näistä. Noin. Nyt siellä on uudet jäähyttäjän nesteet. Uusi paisari. Ja nyt se varmaan pitäisi se käytellä lämpimäksi ja katsoa, mutta me luulen, että hyvää tuli. Mennäänpä seuraavaan kohteeseen. Täällä näin. Mä pitäis saa tämä takalasin lukittua kiinni. Mulla on täällä uusi koko paketti. Mutta ei aavistusta, että miten tämä pitää tehdä. Tässä on ehkä joku... Tekisikö sen tästä uudesta? Tiuks. Yes. Lähti. Ja uue asennus. Kahava. Tuluppa. Ja tuossahan oli tuommoinen kumi tuolla tuluman takana. Se täytyy olla tämä. Eli niin tämä. Se oli tässä näin. Se tulee tähän. Sitten siinä oli se tämä, mutta sen takana oli tämä kumi. Eli tämä näin.
tuo tämä. Tämä tulee, että tuleekohan sitten se tuo kirppa täytyy tulla tuolta vastaan. Noin. Tämä täytyy tulla tuohon. Tähän niin kuin näin. Näin. Takalasin kahva on nyt laitettu ja se on toiminnassa. Ja eipä siinä oikeastaan muuta. Mutta ei se ookko heikun keiku ja kiva kun katsoit.